Hei! Mä oon Bianca Höysli, äänenkäytön kouluttaja Uniikkiääneltä ja mun missionani on opettaa ihmisiä käyttämään ääntänsä paremmin ja auttaa ihmisiä ymmärtämään, miten tärkeä työväline ääni on ja minkälainen rooli äänellä on meidän jokapäiväisessä vuorovaikutuksessa. Äänenkäytön parantaminen tarkoittaa sitä, että sä voit oppia käyttämään sun ääntäsi taloudellisemmin ja rasittamatta sitä. Sä voit laajentaa sun ilmaisuskaalaasi ja äänialaasi. Sä voit myöskin muokata sun äänenlaatuasi haluamasi suuntaan ja päästä eroon sellaisista äänenpiirteistä, jotka häiritsevät sinua. Uniikkiäänen palveluvalikoimiin kuuluu sekä puhe- että laulun opetusta. Laulutunneilla me tehdään juuri sitä tyylilajia, mikä on sinun sydäntäsi lähellä. Se voi olla poppia, jatsia, rockia, klassista. Laulutunneilla käydään läpi laulutekniikkaa, tyylin fraseerausta ja äänenkäyttöä, rytmiikkaa, tulkintaa ja esiintymistä. Puhetunneilla lähdetään sinun lähtökohdistasi ja tavoitteistasi liikkeelle ja parannetaan esimerkiksi äänenlaatua, äänen kuuluvuutta ja kestävyyttä tai esiintymistä. Uniikkiääni tarjoaa opetusta ja koulutuksia niin kuluttaja-asiakkaille, yhteisöille kuin yrityksille. Tarjoamme yksilö- ja ryhmäopetusta, äänenkäytön luentoja, räätälöityjä kokopäiväkoulutuksia, tyky- ja virkistyspäiviä. Lue lisää nettisivuiltamme www.uniikkiaani.fi ja ota yhteyttä meihin.